Moi! Päätin tehdä teille videovastauksen. Ja näin aluksi kerron tosin, että mulla on uusi blogi. Ja se blogi on se on Sirin Crow, sit ne blogspotit ja ne. Niin, sori te hiljainen hetki. No, mutta mun piti tehdä uusi, koska siellä ei mun vanhassa ei ollut kahdesti lukijoita. Ja ne ei ollut akteja tai mitään. Ne ei tehnyt siellä mitään ja tälleen. Ja sitten päätin aloittaa sellaista blogia, että siellä olisi niin kuin videopostauksia ja kuvia ja vähän tekstiä, silleen ei kauheasti. Mut joo, se oli siinä. Siis noin pölpytykset. Sitten tulee mun extra pölpytykset. Tai siis megapölpytykset, en mä tiedä. Ihan sama. Joo. Hei. Joo, mä toivon, ettei tästä tule mikään 10-minuuttinen. En oikein. En mä kerro kaikkea. En mä jaksa. Sori. Kerron sit joskus myöhemmin. Kerron jotain muuta. Ja sit tulee parempia vastauksiakin. Kun tuolla on aika surkea. Keskiviikkona sain tällaisen Samsung Galaxy-puhelimen. Ja nyt on aika huono valaistus ja silleen. Samsung ja sit täällä on joku Google-juttu. Tämmönen. Joo, voisi näyttää tätä puolta. Niin kun sitä kosketusnäyttöpuolta. Joo. Ja sit keskiviikkona illemmalla menin bussilla Kauppatorille ja sieltä Kuninkojille kaverin mummin luokse yöksi. Iäksi olin siellä kaverini kanssa. Tehtiin kaikkea kivaa ja tälleen. Joo. Sori. Niin, sit tulin torstai-illalla, menin Kuninkojilta Kauppatorille ja Kauppatorilta tänne kotiin Kaarinaan. Sitten olin Olivian kanssa. Tai no, kaverin, koska en oikein tiedä saanko sanoa nimiä ja tällään. Mut joo, olin kaverin kanssa. Mentiin rannalle. Ja siellä mulla ei ollut pikineitä, ei uikkareita eikä mitään. Mun teki niin paljon mieleen mennä uimaan, että meni toppi ja minisortsit päällä. Onneksi mulla oli sellainen teepaita. Tästä oli joku pitkä story oikeesti. Sitten tänään on ollut vaan ulkona ja tälleen. Wow. Ladannut musaa puhelimeen. Mun kaikenlaista musiikkia tässä puhelimessa. Ollut netissä puhelimella ja kaikkia. Mut ei mulla kauheasti siis muuta. Huomenna mä en ehkä asuntoautonkaan mamman ja pappan tonne Kuusistoon. Kun siellä oli semmoset treffit, ne olis alkanut jo eilen, mut mä en sit jaksanut mennä tai jotain. Sitten, ai niin, mun piti kertoa vielä, että Kaarinas, kyllä sen Kaarinas kaikki varmaan tietää. No ei kaikki tiedä, ei kukaan tiedä. No niin, kuitenkin. Niin täällä on semmonen Saaristo Open, ja mä asutan aika lähellä rantaa tälleen, yhdessä kerrostalossa. Niin tänne kuuluu kivasti kaikkea musiikkia tälleen. Se oli kun mä puhun tällaisesta vammaisella äänellä ja aika nopeasti. Mut yritän tehdä tästä aika nopeet. Tää on kohti jo 4 minuuttia. Et sori. No yritän lopettaa. Ei nyt yli 4 minuuttia. Sori, mä oon ihan outo tyyppi. Joo, mut seuraavaksi teen ehkä mun huoneesta postauksen. Eli mun huoneesta sit joskus voin tehdä. Tai sit mä teen ihan laukun sisällä. Tai sit mä kerron, että mitä kuuluu ja tälleen. Mut nyt mä lopetan, ettei tästä tuu mitään kauheata jättimäistä. Ja moikka!